uutislähetyksessä 9-vuotias Vili haastattelee Kääriää, joka on juuri julkaissut uutta musiikkia. Isänpäivän kunniaksi tapaamme Ellan ja Juhan. Juha on Ellalle tärkeä ystävä. Lopuksi lähdemme Jyväskylään Tikkakoskelle, jossa oppilaat puolustavat pienen koulunsa säilymistä. Siitä on pian jo 2 vuotta aikaa, kun vantaalainen Jere Pöyhönen osallistui Suomen Euroviisukarsintoihin, eli uuden musiikin kilpailuun. Alkoi tarina, joka teki Kääriän tunnetuksi paitsi täällä Suomessa, myös muualla Euroopassa. Nyt Kääriä istahtaa 9-vuotiaan Vilin haastatteluun. Hello! Moi! Minä olen Kääriä, Jere. Minä olen Vili. Morjesta, Vili. No niin, hyvät herrat. Kamera käy. Olkaa hyvä sitten, kun teille sopii. Yes. Nyt julkaistaan uutta musiikkia. Mikä on oma suosikkisi uusista lauluistasi ja miksi? Jos on pakko yksi lemppari, niin kyllä mä sanon Autiomaan. Siitä mä oon tosi innoissaan, koska mä en ole aikaisemmin julkaissut oikein sellaista musaa, mikä kertoisi niinku suoraan mun elämästä. Hienot ilmapallo ja Autiomaa on jakko silmissä, mut en mä näkis mitään muutenkaan. Ilman heliumia en pääse takas korkeuksiin. Palataan seuraavaksi hetkeksi vielä Euroviisuihin. Jännittikö kun menit Euroviisuihin? No kyllähän se totta kai jännitti mennä sinne, mutta se kyllä äkkiä sen jännityksen pystyi niinku kääntämään semmoiseksi niinku voimavaraksi silleen, että mun mielestä se on aina hyvä, jos vähän jännittää, niin silloin se tietää, että ollaan jonkun tärkeän asian edessä. Niin, Mitä tykkäsit Lorenin Euroviisubiisistä? Kyllä mä tykkäsin. Mun mielestä Loreen oli ihmisenä oikein mukava tyyppi ja biisi oli myös, se oli tosi hittibiisi. Nyt tulee muita kysymyksiä. Mikä on sinun mielestäsi tähän mennessä onnistunein biisisi? No kyllä se varmaan tietyllä tapaa toi Cha-cha-cha on siihen nähden, kuinka iso huomio se niinku herätti. Et harvemmin ehkä suomenkielisellä musiikilla saadaan tollaista temppua aikaa, niin kyllä mun on vaan pakko valita se biisi. Mikä oli kivointa lapsuudessa? Lapsuudessa kivointa varmaan oli ehkä semmoinen tietynlainen niin kuin ressitön elämä. Silleen, että sai kokea ja mennä ja touhuta ja käyttää mielikuvitusta. Teitkö kepposia lapsena? Mä tein kyllä aika paljon kaikkia kepposia. Saatoin käydä semmosia, älä ota mallia näistä, mutta semmosia pilasoittoja, pilareita niin sanotusti, että kävin pimpottaa ovikelloa ja juoksin karkuun. Ja ikinä mitään oikeastaan niinku ilkivaltaa halunnut tehdä. Että. Lopuksi, mitä terveisiä haluat lähettää lapsille, jotka katsovat tätä lähetystä? Mä haluan sanoa lapsille ja kaikille sinne paljon rauhaa ja rakkautta ja terveisiä ja uskokaa unelmiin ja niin kuin tässä tämä herrasmies, niin sitä ei tiedä, jos joku päivä saat toimittaja tai joku haastattelija, eikö niin? No joo. Kyllä se näin on. Muista vaan usko siihen, mitä haluat tehdä ja ei kiusaamista ja pienet kepposet on aina hyviä. Pienperheyhdistys tukee lapsia, joilla on heikko yhteys omaan isäänsä. Ella ja Juha tapasivat sitä kautta ja syntyi ainutlaatuinen ystävyys. Mulla ei ollut oikein mitään tekemistä silloin ja harrastuksia oli paljon, mutta mä lopetin ne harrastukset yleensä aika nopeasti. Ja mulla oli vähän tylsää aina. Tämä oikeastaan alkoi sillä tavalla, että mun naisystävä huomasi, että mä oon aika hyvä lasten kanssa. Sitten hän ehdotti mulle tämmöistä pienperheyhdistyksestä tai kertoi siitä. Ja sitten mä ajattelin, että toihan voisi olla tosi kiva asia. Mä olin eka silleen, hetkinen, mitä ihmettä, että jollekin ventovieraalle kylään. Sitten mä olin superuja, mutta sitten kun mä näin koirat, kiva kun pääsee tavallaan olemaan koirien kanssa ja ventovieras onkin jo ystävä. No ei ole esimerkiksi tylsää, pystyy aina mennä jonnekin, että ei ole aina lukittuna tavallaan kotona, että ei tylsisty, on aina tekemistä. Yleensä se on se ajatus, mitä me ollaan haettu mieskaverit haluttu välittää. Että voi olla vieras ihminen ja se hoitaa asioita ja osaa toimia lapsen kanssa. Ei tarvitse olla oma vanhempi.
tulee semmoisia kokemuksia, niin sitten on myös rohkeampi myös itse tulevaisuudessa lähteä matkailemaan ja tällaista, kun tietää, että tämä maailma itse asiassa onkin aika turvallinen paikka. Mun isä kävi aika lähiaikoina meillä nyt kylässä ja siitä oli miltei 6 vuotta, kun mä olin viimeksi nähnyt sen. Tietenkin valokuvista, mutta eihän se sitä oikein korvaa. Ja en mä oikein siitä mitään kuullutkaan, vaikka mä oon kysynyt, niin ei ole tavallaan tullut vastauksia. Et lapsen kanssa voi olla ihan todella hyvä kaveri, olla kiinnostunut samoista asioista ja tehdä asioita, mitkä on itsestä kivoja. Tosi hyvä kaveri. Ei se ole vaan sellainen tyyppi, kenen kanssa mennään ulkoiluttaa koiria, vaan ihan oikeasti kaveri. Silloin mä olin ihan super ujo, kun mä tapasin Juhan. Nyt mä oon jotenkin rohkaistunut. Jyväskylän Tikkakoskella on käyty tiukkaa vääntöä siitä, lakkautetaanko Liinalammin koulu, joka rakennettiin vasta 10 vuotta sitten. Nyt oppilaat kertovat, mitä mieltä he ovat asiasta ja mitkä ovat koulun tuoreimmat käänteet. Jyväskylän kaupunki haluaa säästää rahaa ja on siksi suunnitellut pienten koulujen sulkemista. Yksi kouluista, jonka lakkauttamista on suunniteltu, on Liinalammin päiväkotikoulu Tikkakoskella. No ei se ole mikään kiva asia, kun toisenkin koulu on todella pitkä matka. No mulle tulisi ainakin ihan hirveän pitkä koulumatka. Mä asun ihan eri suunnassa. Niin ja täällä on paljon kivempää, kun kaikki kaveritkin on täällä ja silleen. No ei se ole kovin kivaa. Ja siellä on vähän isommat luokat, niin voi olla hankalampi joillakin ainakin keskittyä. Tieto koulun lakkauttamisesta tuli monelle alueen perheelle yllätyksenä. Osa perheistä oli muuttanut alueelle juuri koulun takia, ja koulu vaikuttaa oppilaille todella tärkeältä paikalta. Tää on lähellä omaa kotia ja täällä on kaikki kaverit. Ei tule silleen paljon riitaa, kun kaikki tietää toisensa. Kivaa ja semmoinen turvallinen ja hyvä ilmapiiri. Ja hyvät opettajat ja kiva koulupiha. Tää on kiva, kun teillä ei ole mitään koulukiusausta tai mitään semmoista ikävää. Onko jotain, mitä voisitte odottaa siellä mahdollisessa uudessa koulussa? Olisiko siellä jotain, mikä voisi olla paremmin tai joku kiva juttu verrattuna esim. Tähän? No uusia kavereita, vähän isompi piha. No, siellä on hyvät välkkä, noit elineet ja kaikki. Mutta en ole kyllä käynyt peremmällä sisällä paljon. Koululaiset ovat vastustaneet koulun sulkemista omalla mielenilmausmarssilla. Ja vanhemmat ovat olleet yhteydessä alueen päättäjiin. No me ollaan kävelty ja marssittu sinne toiselle koululle ja sitten meillä oli sellaisia kylttejä mukaan. Esimerkiksi siinä marssissa niin me saatiin itse tehdä niitä kylttejä ja kirjoittaa niihin, mitä me haluttiin. Onko teillä jotain terveisiä niille, jotka on päättänyt, että tätä koulua lakkautettaisiin? Ei tätä kyllä tarvitsisi lopettaa, kun tää on aika uusi koulu. Älkää sulkeko meidän koulua. Taistelu koulun puolesta näyttäisi toimivan, eikä koulua ehkä ollakaan lakkauttamassa. Kouluista päättävä Jyväskylän kaupunginvaltuusto kokoontui marraskuun alussa. Kokouksessa päätettiin etsiä muita vaihtoehtoja koulujen lakkauttamisille. Viikon klipissä Yhdysvaltojen tuore presidentti Donald Trump tuulettaa voittoaan. Vaalit ratkaisivat tällä viikolla pitkään jatkuneen vaalikampanjoinnin jälkeen. Donald Trump nousee Yhdysvaltojen presidentiksi jo toista kertaa. Hän toimi Yhdysvaltojen presidenttinä vuodesta 2017 vuoteen 2021. Ensi viikolla kuulemme tarkemmin, mitä Trumpin nousu presidentiksi tarkoittaa ja miten vaalien tulos lopulta ratkesi. Ja tässä oli kaikki uutisista tällä kertaa. Nähdään tuttuun tapaan ensi viikolla. Moi moi!